Ajoissa käsi ylös sit jos tulee vaihtoja. Tarvii tulla. Ajoissa ilmoittakaa. Perkele näitä palloja. Tulkahan pojat tänne ottaa palloja kiinni ja kentällä. Oikeesti tuutte pallopojiksi tänne, kun me peli alkoi jo. Jouttavaa hei. Liikettä, liikettä! Hyvä! Tiputa vaan! Hyvä! Hake Noora, ehtii. Rauhassa. Ylös! Rauhassa Aino, tarkkoja. Ei haluta menettää tilaisuuksia. Pitäkää! Aino taistelee! Eteen! Nousee! Rauhassa sanot! Nyt vaan Noora Hanaa! Menee Noora! Pitäkää pelaaja prässi! Hakekaa lähempää! Loistavaa. Nousee ja laita! Pitäkää vaan! Kaikki ottaa pelaajan! No lopettaa. Maalille! Hyvä! Vetoja vedette! Hyvä yritys! Virette antaa! Lisää keskustelua! Ompelukerho käyntiin, Jäppärä! Aino aina nouse niin rajusti! Aino! Ei kun Linde jäi alemmas, hyvä! Voit vähän Hanna nousta vielä! Palua ylös! Palua ylös! Aino kiire! Aino varo ettei älä ryntää, hyvä. Lähetä heti, lähetä pelaaja. Sitten laittaa. Oona valmiina. Nyt on vaikee. Ja käsi ylös, jos tarvii vaihtoja. Pitäkää! Hyvä. Laidat! Menkää sinne minne sovittiin! Keskipelaaja sinne minne sovittiin! Pakit sinne minne sovittiin! Ja liikettä vaan!
ota Noora! Korjaa virhe! Hyvä oli! Pelissä! Hyvä, hei, hyvä paina. Pyyntö, voisi kameraa saada vähän taaksepäin. Sä oot keskellä. Ei kun me ei ole tää laita. Lähinnä, että kun siinä tulee tuhannen. Sitä Kaaren keltaisen viivan kohdalta. Pitäkää! Hyvä Tuija. Ja uudestaan musta samalla tekoaste. Uudestaan vaan jo. Tullaan vaan hölkällä. Loistavaa Kirsi. Ja Jaskule tukki. Toiselle Lotta. Hyvä oli Lotta. Ja sit lähetä pelaajat. Aika pitkälle. Arokka ei maali eteen. Varo Aino! Varo! Hyvä Aino! Rassiva! Hyvä Aino! Hyvä! Ainon tila. Et pääse keskelle. Tuija me keskelle, Noora jää tähän. Hyvä. Nyt pitkiä henkäyksiä. Istukaa alas, levätkää selällään ja tekää pitkiä henkäyksiä. Pitää! Ja Taina muista tiukka kuvio! Laidat nousee! Pitäkää vähän pelaajia! Aina. Hei jäppärä, noissa voi tiputtaa alaspäin maalivahille asti. Muistakaa mitä sovittiin. Taistele Taina, hyvää! Pitää vaarallinen paikka! Hyvä, pitäkää vaan! Valmiina heti! Loistava heitto! Ai, koitaan. Oliko hyvä? Kenellä oli? En mä tiedä, se oli. Mä en oo ihan varma, mut jollain oli kyke. Se on siis kädessä, että se palkka Oi paska, laskee! Takakieltä, Eteen vaan Tuija! Eteen vaan! Hyvä oli! Hei, just tolleen Tarviiko vaihtoja? rakennetaan. Ja sit tullaan hölkällä omat paikat. Ja sit kääntyy. Hyvin vaan vielä. Pakit
nouskaa vähän ylöspäin, pitäkää tiiviinä kuitenkin. Tai näillä ne pelaajan viereen. Ai ovea paikka. Suojaa! Hyvä! Uusi yritys! Mitä Aava, hyvä oli! Aina tuu vaihtoo! Pitkä henkäytti ja happea. Jorsko on hyvä takassa. Hieno oli! Taistele Noora! Taistele! Pysy! Hyvä! Musta! Pitäkää pelaajat! Ainosta meni! Pitäkää pelaajat! Maalille nousun vaara! Varokaa! Sieltä lähtee maalille joku, varokaa! Uudestaan vaan Musta. Lähetä pelaajat. Aitaa ja pitää. Hyvä. Joo, Lotta laitaa. Pään takaa ja jalat maassa, niin se olisi ihan jees. Taistele Aino! Hyvä Aino! Moro Aino! Minä sinne! Hyvä oli Ninja! Emma. Ja ylös! Ninja vaan Rauna! Te vaan menette! Nyt mene ja vedä! Tiiviinä pokit! Hyvä pokit! Hyvä suojausta, just toi! Linde, jaksaako? Hyvä! Täällä on ihan vapaana! Varokaa vapaita pelaajia! Pitäkää pelaajat! Tiiviinä! Hyvä! Laita levittää! Hyvä Jenni! No niin, Aisku! Sunna vielä! Parasta vielä! Hyvä! Rauha! Laidat omat paikat! Oota Sara! Pakit vähän ylemmäs! Tuija nouse! Laita ihan laita! Sunnan! Sulla Tuija! Taistele vaan Tuija! Suojaa! Ylös! Siinä Tuija Sunnan! Hienoa! Suoja Lotta! Ei menetä Lotta! Hyvä! Oona Sunnon! Oona! Heitä sinä! Sinä heitä! Lotta, anna Oonan heittää! Tulee tosta treeniä! Molemmat jalat maassa! Pidä Oona molemmat jalat maassa! Lantiosta lähtee se heitto! Ei pysynyt jalat maassa! Eikö se riitä, että niinku päkkiä? Pitääkö olla? Ei saa yhtään nousta. Toi virhe täytyy tehdä tuossa. Siihen! Pitäkää pelaajat! Prässiä vaan! Tule tänne!
Mirette prassia! Prassia Mirette! Hyvä! Just näin! Haittaa Aino. Vai? Mä voin heittää. Aino no meni jo. Heitetään. Maalille! Hienoa. Hyvä oli. Aivan. Linde vähän tänne päin. Tiivistää palloa kohti. Onohan lähempää! Ei käsin. Oi vittu. Rumasan. Kiire! Eteen! Tosi hyvä! Nyt pysyy kuvio! Jotta vastaan aina! Kun on Mirette! Taisteltava on! Jatkuu! Ei oo pilli viheltänyt! Tarviiko vaihtoja? Joo, Nemo, tuva. Mutta aina muista tiiviinä puolustus. Sä oot nyt alinpakki. Oono menee! Oono vastaa! Ota Oono! Juokse Oono, Hano! Taas Hyvä Oono! Mirette sun on! Ja siihen vaan! Rassia ylös vaan! Pitäkää pallo ylhäällä! Hyvä Oono, just noin! Suojaa! Hyvä oli! Varokaa maalille, saattaa tulla! Pitäkää! Tiiviinä! Pitäkää! Ja siitä vaan! Vielä jaksaa! Vielä jaksaa! Mene Lotta, mene! Mene! Hyvä Lotta! Nyt on kiire alas! Mene Minttu! Pakit, tiivis! Nouse Oono! Mirette ylös! Keskelle tuis. Hyvä. Oli lähellä maali. Vedä happea, mene selälle ja vedä happea. Niina, sä oot saanut tyttöystävän! Aina pidä se 4-6. Aina yle. Liikettä vaan. Oi. Laskee Aino! Laskee jo! Leikkaa eteen! Hyvä! Iske! Se pitää kiinni vaan! Eteen vaan! Yes! Eteen vaan! Pitäkää tiiviinä! Eteen vaan! Hyvä!
Pitäkää suojausta, Jäppärä! Pitäkää koko ajan kuvio tiiviinä! Ympäriä sieltä läheltä kiinni! Ympäriä läheltä kiinni! Hyvä yritys oli aivan. Aino heittää! Mittu! Pyydä Emma siihen sulla vieressä pelaaja. Emma ole maassa. Paljon parempaa se, jos täytyy 5 kertaa päälle. Joo. Emma saa pyöriä. Ja uudestaan heti samanlaiseen. Laita nousee! Noora, tiivistä sinne peliin päin! Tiivistä peliin päin! Mene vaan Noora! Mene! Hyvä Noora! Vetoja vaan Jäppärä kun pystyy! Upeeta! Yes! Ja nyt Linde tiiviinä pidä kuvia koko aika. Tosi hyvin menee. Hyvä joukkue. Hyvä Noora. Hyvä. Huolehtikaa vaan siitä puolustuksesta, että kuvio pysyy tiiviinä. Niin kuin sovittiin. Päälle! Minette sun on! Hyvä! Prassia! Hienoa! Hyvä Oona. Pitää pelaajat! Saada takana Pitonen. Minette jaksaako? Hyvä! Mä huomasin sulle huonoa. Se on niin paljon prässiä. Joo, se meni hyvin. Hyvä, prässiä edelleen vaan! Kaikki tila pois! Laske Oona alaspäin! Sattuuko jalkaa? Prässiä vaan ja tila pois, Jäppärä! Hyvä Linde! Suojaa! Ei tule! Ota pallo mukaan! Ota pallo mukaan! Pitää pelaajat! Maalille tulee! Varokaa liikettä maalille! Liikkeet maalia kohti. Hyvä Taina! Lainat oma paikka! No! Otta kentälle. Ottavaanko keskelle? Otan tähän keskelle. Otto samanlaista ja vetoo! Kokeile pitkää välillä! Kokeile pitkää! Laitat leveelle! Näin! Hyvä Jansku! Sunnan! Uudestaan samanlaiseen, hei! Uudestaan samanlaiseen! Muista Aino, tiiviinä, eteen vaan! Hyvä! Se on ihan kovea vaan. Maali törkeä kovaa. Vetoja vaan. Ja harjoittelee pussilaskuja, missä äsken sanoisi Temmaassa Maiklaviin ja pelaajia kentällä, niin miettii, että missä meni vika. Mikä eessä? Uudestaan valmiina! Rauhassa Oona vastaan, hyvä! Jatka Oona, jatka pois se! Pois se Oona! Hyvä! Oona on kyllä hyvä maali. Kaikki! Eteen Oona! Hyvä! Nyt varokaa! Liike tulee maalille! Liike tulee
tulee maalille, varokaa, ne lähtee sieltä! Varo Oona takaa! Varo! Nyt on Hanna aloittaa! Paine menee! Mirette ylös! Ei perskua! Kamera etenkin meni hyppimään. Hyvä oli Mirette! Pitäkää paine! Prässiä ja tila pois! Kiinni Tuija, siinä on vitonen! Aina ottaa 4-6. Joo, suojaa vaan! Hyvää prässiä! Hyvä Jeppärä! Oona, sun on! Pakko saada! Vedä luottaa, vedä! Vedä luottaa! Vielä! Eteen vaan, suojatkaa! Tiivis kuvio! Suoja Aino, varo! Hyvä Aino! Hyvä! Tulee maalille! Liike maalille, varokaa! Tiivis kuvio, pitäkää! Oona, jaksaako vielä? Hyvä Minttu! Aito! Oma paikka! Mene! Pakit laskee! Tiivis kuvio! Pysy tiiviinä, hyvä! Pysykää tiiviinä! Hyvä, suojaa! Hyvä! Vielä vaan! Kato, Eki on laidassa. Kuvio tiiviinä! Siihen vaan! Kotiin vaan! Hyvä! Rauhoittakaa! Laita oma paikka! Hyvä! Nyt Noora Hanaa! Mene! Hyvä Noora vielä! Hyvä! Hyvä yritys! Sitten Tiina, jos tuntuu, niin sano. Prässiä! Oona! Kokeile antaa uus! Pidä jalat tällä kertaa maassa! Ota aivan oma pelaaja kiinni. Lantiosta lähtee heittovoima! Jeppärä, tiivistäkää palloa kohti! Hyvä! Varo selkä! Alas! Kyllä se siitä, kato kun pari kertaa sössii, niin se muistaa sitten! Onko Oona lyhtää paikasta? Mitä? Ei oo. Niin, siinä on mitään. No ota joko. Se ei kato juonutkaan. Joo, ei oo enää. Tuotetaan se juomaan. Arata! Mene niin ja jalkari! Tiivis kuvio! Riittää! Suojatkaa! Hyvä niin ja! Oona, tuu vaihtoon! Pelataan mieluummin! Ja nyt varokaa se liike sinne maalille! Tiivis kuvio! Vara voi tulla suoraankin! Oo valmiina tippumaan! Ja Mirette kanssa valmiina lähtee! Hyvä! Pallo vaan ylös! Hyvä oli! Ottakaa pelaajat, varokaa! Suojatkaa! Eteen Aino, eteen! Hyvä Aino! Pitäkää pelaajat! Tiivis kuvio! Rauha vaan! Hyvä! Ei oo
osu, niin ei osu. Ole selkää. Keskeltä tiivis kuvio! Pitäkää! Yes! Pitäkää! Yes, Kirsi! Pitäkää! Kaikkea saa antanut. Nyt! Heti helkällä! Hyvä huilaamaa! Kävelkää! He juoksettu pieni asia. Jani, kylmä pussi! Kylmä pussi kenelle? Mulle parhaaseen. Ei paha tilanne. Voi jatkaa, mutta ei hämminkin. Ei tilanne päällä. Hei, ihan törkeä hyvää puolustusta. Just noin. Muistakaa pitää se kuvio koko aika tiiviin. Pääsee vähän puhaltaa, niin Hei, saa taas nyt yksi vinkki. Ei kerkeä laskumaan. Kuvaa vaan. Heti kun tulee paikka, niin vetäkää maaliin. Siis kun mä ultramaan kaikkia nimeä. Kuka huutaa vaikka, että vittu, ei sulla mitään väliä, mitä sä kyllä joku Hei Lotta, sun lähtee puolesta kertaa vetoja maaliin. Kokeile. Mut hei, pakit tekee nyt tosi hyvää duunia keskikenttä, että laskette ja pidätte sen tiiviinä tämän puolustuskuvion, niin ne ei pääse siitä läpi, kun se on tukossa se kenttä. Nyt meidän ainoa juttu on, jatketaan sillä, ja sitten pitää saada palloa vaan vedettyä. Vetäkää enemmän, vetoja. Ja hei, sitten voit tiputtaa Saralle, ja Sara vetää niin pitkään kuin no niin. Ja hei, ei syöttöjä maali eteen. Mä meinasin pari kertaa saada sydänkohtaukset kun meni, mutta onneksi ei tullut mitään. Hyvin haasteellista. Tosi hyvää peliä. Ja kontakti Tää virkittää, piilentää. Hyvää peliä, tosi hyvää. Vaikka näin vähän vaihtopelaajia, niin tosi hyvää peliä. Siis meillä on Eikö nyt on ottava housu? Siis ei, mutta kun vähän mennä No voitte käydä tuossa tauolla. Ei käy. Juoks. Niin pitää, ja nyt alkaa painaa jalka, niin nyt täytyy vaan. Ja pitäkää toi puolustuskuvio kunnossa, niin se toimii, niin suojatkaa Saraa. Sara toimii todella. Mut siis ihan sitä vaikea, kun sit tekis tavallaan vielä mennä tänne kulmaan riakkaan. Niin, Mut tän sit ei voi. voi mennä. Ei voi. Pitää olla siinä eessä. Niin, mutta se toimii ja sitten siellä tulee sitten joku. Ja varokaa aina sit. Ja sitten keskellähän niitä on tuttava sieltä reunastakin. Tekee sinne tönnöilleen. Ei sillä mitään väliä. Sitten varoo sitä liikettä. Varoo sitä, sen kun osaa odottaa. Sitä olleen tällainen. Ei se raavi. Ei, mutta kun se Ei oo, se ei. se sanoo. Tuo huivin päällä. Se oli varmaan tää joku reuna, missä Hei, 2 maalia. Eikö se nyt? Ei suojaa sitä palloa. Sä menetät sen hölmöihin pikku virheisiin, niin suojaa sitä vaan enemmän. Se, mikä turhauttaa tavallaan, kun mä otan sen haatuun ja katon rauhassa, mut sit kukaan ei puhuta, tuleeko sellaista, minne voi syöttää. Ääntä lisää, puhetta lisää. En mä laskenut kolmannella. Joo, kuulostaa. Angels! Tää on paha. Nyt ei enää osaa pelata. Sitä sulle hyvä kuva. Joo, ammattimies kato paikalla.
Jees, tulihan se kylmyys. Joo, odoteltiinkin jo. Kyllä. Mä oon ihan jäässä täällä. Prässi vaan! Varo Virette, älä juokse suoraan päin! Suojaa! Hyvä! Suojaa! Hei, keskusta heti! Vetoja vaan! Just noin! Hommia sinne vaan! Pitäkää nytten! Pitäkää! Pistä pallo, joo, anna mennä. Niin joo. Oikeesti. Oona, tälle. Valtiosta lähtee. Ja jalat maassa. Maalille vaan. Keskelle ja maalille. Joo, sekin on hyvä. Ja siihen! Hyvä Erika! Tiivistäkää palloa kohti! Joo, hyvä! Laita omille paikoilleen, levittäkää! Hyvä! Nousko! Hop. Pitäkää vaan ja prässi heti kun lähtee! Oina, kato sit takaa! Linde siinä eessä! Hyvä yritys! Hyvä! Hyvä peli! Pitäkää vaan siellä se! Suojatkaa! Aina sun Aina! Eteen! Pysy eessä! Taistele Aino! Hyvä Aino! Just noin Aino, loppuun asti taistelee! Ja nyt on pakit vaarallinen paikka, maalille tulee! Sopikaa kumpi ottaa 6-3 siellä takana! Sun pelaaja, oma maali, Oona laske sun pelaaja on siellä. Ja sitten ympäri, hei, Helkalamiin! Sara antaa vaparin! Laita nousee! Omat paikat! Nousee! Pitkää vaan Sara! Hyvä! Kippa vielä! Maalille! Joku siihen! Varo Aino, varo! Sun on! Ylös! Ylöspäin! Siihen vaan! On! Juhe! Nyt on hana! Hyvä poli pelastus! Pysy edessä Oona! Edessä! Pysy edessä, hyvä! Anna kikkailla vaan! Pysy edessä! Oona vaihto! Äkkiä! Suojatkaa ja varokaa liikemaalille! Pitäkää tiiviinä se kuvio! Otto selän takaa.
Hyvä oli. Laidat oma paikka! Ota vaan rauhassa, Sara! Lotta hae alempaa! Nyt lähellä. Mirette! Prässiä Mirette! Prässiä Mirette! Prässiä! Just noin! Hyvä Mirette! Kovaa prässiä vaan! Kutonen on sun pelaaja, joka siinä. Toinen pakki ylemmäs! Linde ylemmäs! Ylemmäs Linde vielä! Pakko saada pelaajia sinne! Hyvä, Hely! Ja sit mene Aava! Mene Aava! Pysy Tuija! Ja sit mene! Hyvä Lotta, taistele! Hienoa Lotta! Eteen vaan! Rauha Aino! Ei oo kiire! Toinen vastaa! Minä otan! Ei menetä Lotta! Oi! Mikä torjunta Saraa! Oona, laitaa. Ja nyt tulee kulma! Liike on aina maalille! Pakit tiiviinä! Pitäkää ja varokaa, ne lähtee sinne maaliin eteen! Ei yhtään tyhjää pelaajaa! Näin mikä? Jos haluat, voit ottaa kentän puolelle. Oh, joo, sopii hyvin tämä. Pelaa, että seis. Lukee peliä ihan hirveästi. Niin lukee, siis koko ajan seuraa. Liikkeeltä vaan piksut! Ota! Laidat oma paikka! Seuraava linja! Voin tulla! Soliko? Mene Aino tyhjää! Rauha! Pitäkää vaan pelaajat! Seuraava linja! Vaaran paikka! Hyvä Sara! Hyvä Sara! Kato, kun pilvissä niin on näin hämä. Niin on, ei mene niin kuin nähdä. Ihan siis syksyllä. Se on hankala, kun ei ole tuolta puolen välin viivaan, niin Saran on tosi vaikea nähdä. Niin, no ei tossa. Niin tavallaan niin kuin pitää, että seisoo puolesta kertaa. Niin. Liike tulee maalille, varokaa! Oona se 10 varos siitä, se lähtee maalille! Hyvä Sara! Hyvä Sara! Nopee vaan! Paikka! Vielä! Pelaa vielä! Hyvä! Pelaajat heti! Pelaajat läheltä! Seuraava linja! Aina muista tiivistää sitten aina keskelle. Vetoja vaan! Pallo vaan ylös! Pallo ylös! Noin! Taistelu! Sun on Noora! On Noora sun! Jatko! Ja pilli viheltänyt!
Taina, sä olit vähän liian ylhäällä. Ei se mitään. Se lähti tekee maaliin. Se on. Ja prassia! Vastaan! Vastaan, prassia! Ei tule! Vetolotta, vedä! On! Samanlaista! Prässiä, tila pois! Käykää hakee lähempää vaan sit se pallo. Tila pois! Tulkaa vastaan! Ellekin voi hakea boksista jos tarvii. Sitten väliin. Se on tällaisen takana. Hyvä! Nouse! Lotta keskellä! Oolille! Laskee! Jäppärä laskee! Tiiviinä vaan kuvio! Vastaan! Hyvä tuomari tääkin oli. Vaaran paikka taas! Liike tulee maalille, pitäkää tiiviinä, pakit se kuvio! Taina 6-3, ottakaa sieltä maalilta ne! Kuvio tiiviiksi! Aina vieressä on se. Ne liikkuu maalille päin, varokaa! Tulee takaa! Hyvä Sara. Nousee! Varo selkä. Suoja mirette vaan. Noora nousee. Pitkä vaan! Oi hyvä. Ota Lotta. Hyvä Erika! Keskellä vaan! Erika, sunnon! Taakse apui. Aino tossa pakki aina nousee, kovaa vauhtia! Hyvä! Hieno taistelu. Varo Aino, hyvä! Hyvä! Pitkä mukaan! Pitkä! Siihen! Ja pitäkää pelaajat! Nyt ei tule! Hyvä Taina! Keskelle. Ei me sinne Tuijan kanssa vaihaa. Pakko mennä! Tuija keskelle! Niin, mä tiedän sen. Onks se sitten pelin jälkeen? Hei, vedä selälleen ja vedä pitkiä ja nosta jalat ylös. Hyvä. Tarkoittaa, että ollaan pelattu sitten. Hyvä oli Aino! On hanaa vaan! Vielä jaksaa! Pallo pois! Maalille tulee! Pitäkää pelaajat! Ja varokaa liikemaalille! Taina eteen vaan! Taina. Kymppi mihin se peli on.
Hyvä yritys, Sara! Ei näe, kun ei oo keskiviivaa, niin ei näe. Pitäkää pelaajat! Vittu se pääsi. Ei pääs. Hyvä Sara! Mene aina, mene itse! Ai vitsi kun karkas, ei mitään! Anna kuvia pelaamaan! Taina vaihtoo! Anna tilalle! Mene! Tila pois! Kiire on! Paraatia! Siinä oli kunnon! Hyvä! Hyvä tytöt! Totta, pystyks? Pystyn pelaamaan. Oi! Puhetta! Hyvä Noora! Hyvä pelastus! Tuija vaihto! Tilalle keskelle. Nopea, juoksi. Pallo peli. Ketkä tuu seuraavasta? Selvä! Elä Aino vielä tuu! Anna Tainan hengähtää! Jaksaa! Paras selkä! Saat Noora sen, hyvä! Ja Hana! Pitkää vaan Noora, pitkää vaan! Hakee paikkaa nyt! Tänne päin, tiivistäkää! Saat Mirette! Saat Mirette! Laskee pokit! Varo Aino! Hyvä Aino, hyvä! Oho. Oota valmis. Oona! Vaihto! Mitä? Et pääse vielä. Mä tiedän. Täytyy jaksaa vielä. Kohta pääset. Anta Oona hengähtää ihan sekka. Ootko valmis? Ota Aino. Suojatkaa eteen vaan! Hyvä Tuija, eteen vaan! Hyvä oli! Sara antaa! Aino! Saat vielä ovella. Tämä vielä. Sä voit mennä kyllä Nooraa koppaan. Noora on laittaa. Jos ei jaksa. Ota! Hyvä ottaa! Maalille! Hyvä yritys! Pitäkää pelaajat! Ei oo Noora enää montaa, jaksaa! Keskityn nytte! Pitää! Tiivis kuvio! Taina alas! Taina eteen vaan! Vetoja Mirette! Hyvä naiset! Lotta antoo! Noora, pysy siellä vaan! Ei sua enää edes hengästytä! Sä toivuit jo! Päätä! Hyvä Mirette, hyvä yritys!
Pitäkää! Laita vapaa! Prassia! Hyvä Noora! Hyvä Noora! Taistele! Vapari on! Nyt on vaara! On Vapari, vaaran paikka! Kipa tuossa. Kattokaa pelaajat! Nyt täytyy pitää! Täällä on Isikasi ihan vapaana! Liike tulee maalille! Nyt pitäkää tiiviinä se kuvio! Suojatkaa tilaa! Eteen Lotta, eteen! Ei maalin eteen syöttöjä, herra jumala! No mene, joo hyvä. Tota sanotaan itsensä voittamiseksi. Noora, mä tarkoitin, että silloin kun niinku, jos ei jaksa, niin pitää vaan hyvä. Ja nyt suojatkaa! Pitäkää supertiiviinä! Ne tulee maalille sieltä! Te tiedätte minne ne menee! Rauhavaa! Ylös vaan! Varot aina! Suojat aina, suojaa! Älä nouse liikaa! Nyt tiivis kuvio! Puolustuskuvio! Suojaamaan! Ei voi olla montaa minuuttia. Ei voi olla. Ei nyt niin pitkä. Oona! Sun takana on pelaaja! Pitäkää! Hyvä yritys! Siellä on vapaa! Siihen! Hyvä Mirette! Prassaa Mirette, prassaa! Kipa! Mistä vitus tuli vapaa? Alkaa lähempää! Pelaamaan sieltä! Suojatkaa! Hyvä Tuija, mene! Nousee! Meneekö? Ei. Hyvä, hei! Nyt te prässätkää vielä, ottakaa pelaaja itsellenne ja pitäkää pallo siellä! Taina, jaksaako? Ai joo, se oli meidän kulma. Mitä mä katon? Jaa. Okei, paikka! Oona, hae paikkaa! Ylös vaan! Ila on! Mene ite! Koro! Nyt pidetään tilaisuus! Ei vaan pääse! Hyvää puolustusta kyllä!
Hei, nyt on pakko jaksaa loppuun asti! Taina, nyt on tosi hyvää peliä, tiiviinä vaan! Ja voi yrittää vähän kauempaakin! Aino, meni pelaamaan. Taina vaihto! Taina vaihto! Ja nyt Aino suojaa! Pidä tiiviinä! Hyvä! Hyvä. Hyvä. Pelasit kyllä nyt kun legenda. Voi kuvitella. Pitäkää! Pitäkää! Vielä jaksaa! Vai menette? Tiputtakaa ja tiivis kuvio! Suojatkaa! Nyt on niin ja sun paikat! Sun on Linde, taistele! Vielä! Oona sun on! Ei tule Oona, ei tule! Hyvä! Pitäkää tiiviinä keskusta! Noora vastaa! Tulee! Laita levittää! Vielä me otetaan tehdä. Vielä vähän. Nyt rupee ihan kyllä. Monet se loppuu täältä? Mitä tuot 25 vielä? Vai alempaa vaunua? Just. Tuomari on puolessa kentässä. Varo! Hyvä Oona! Keskeltä kiinni! Hyvä! No niin Oona, nyt on taistelutilanne! Ei tule! Ottakaa alempaa pelaaja täältä joku! Tiivistäkää! Pitäkää! Hei, ota Oona! Ei tule! Pitäkää tiiviinä! Hyvä Minette! Krassia vaan Minette! Vetoja! Otta antaa! Hieno mahdollisuus tehdä maali! Tehkää se mitä on harjoiteltu! Laskee! Nyt juoksee Ninja! Tuleeko vaihtoa? Oona, tuutko vaihtoa? Oona, tuu vaihtoon vaan, joo, me vaan. Ja nyt tiiviinä Jäppärä! Ihan muutama juoksu. Hyvä. Kaikki kiinni. Laitaan! Ei maali eteen! Ei pääse sieltä irti. Ekana meidän pallo. Vielä. Hyvä. Hyvä Lotta vielä! Laidat paikka! Oma paikka! Hyvä Lotta! Suoja vaan! Eteen vaan, hyvä! Suoja vaan! Suoja vaan Lotta! Hienoa! Pallo vaan ylös! Hyvä!
Nyt suojatkaa! Kaikki ottaa yhden! Tiivistäkää! Pakit tiiviinä, se kuvio alhaalla! Emma, me valeta. Hyvä Tuija vielä. Hyvä Linde. Hyvä. Nyt se on vielä sen kulma. Niin, loputon peli. Ei lopu ennen kuin tulee tasan. Vielä. Monta. Vittu, mä otan ensi kerralla oman vekkarin. Niin. Ei kato kelloa. Jos täällä on eri aika. Hyvä Jäppärä! Mikä voitto! Tällä kokoonpanolla hienoa! Hyvä taistelu! Mikä jännitys näin. Oli hyvä peli. Vittu oli kyllä tasastaistelua, kiva oli pelata. Jäppärä! Riemuhuuto! Woo! Ai vitsi.